Rasu, kun sä tuut sieltä pöykystä vie. Vielä. Tu. Näytä, kuinka sä vie kiipeet. Muutama kerran on mennyt. Vielä kun otat tosta. Äkkiä. Hyppää ylös. Hyppää tonne ylös. Hop. Hienosti menee. Kiipe. Vielä tänne ylös. Tonne ylemmäs, eikö enemmän? Noni. Tällä lailla saa pikku lenkistä vähän rasittavamman, kun mennään muutaman kerran tämmösen iso mäen päälle, niin rupeaa siinä koira hyyt. Se on moro.